No niin. Tehdään tällainen videotesti taas tänään sitten juhlan kunniaksi, koska tänään juhlitaan sitä, että löysin kotikaupungista vihdoinkin tällaista tölkkiä. Jotkut ehkä tietää, kaikki hyvikset varmaan tietää mistä kyse, mutta ne, jotka ei tiedä, niin niille voin kertoa, että kyseessä on tämä Irnbru. Se on alkuperäistä ja parasta, niin kuin tuolla sanotaan. Mikä on originaalia. Siinä on tuotekselastusta. Vettä ja sokeria ja sitruunahappoa, kaikenlaista aromeja. Tuolla Skotlannissa tehdään. Barri tekee Glasgow'ssa. Tuota sellaista on nyt originaalit on saralla piirissä ja reksaamia. Vanhia kukistakin ajattelin tänne ostaa, mutta se maksoi Kitty Marketissa euro 94 bitin ostaa. Kastan kun kaverin kanssa sitä vaikka jonkun lavan tai kuumattelen kun kaveri ostamaan itselleen ja pummi sieltä yhden. En näitä limppari kun ihan hirveästi, mutta avataan toi ja maistetaan. Joo, se on oranssi muuten väriltä, jos yhtään näkyy. Joutuu myötä, että on kyllä hyvää. Siis tämmönen aika hyvin keinotekoisen makuinen maku kyllä. Ja en sitä oikein osaa sanoa, että mille se maistuu. No siis todella hieno, kun se oli. Siis jollekin tällaiset, kun hammaslääkärit laittaa jotain sellaista pinnotetta hampaisiin. Tai siis, en mä tiedä, joku se puudutusaine, mitä ne tökkii, jonka pitäisi maistua jollekin. Tai... No siis joku hammaslääkäri truppaa vaan, niin mulla ei ole pitkä aikaa mitään tällaisia makujuttuja suuhun laitettu. Mut olisiko se, itse asiassa on varmaan se pinnote, mitä ne siellä laittaa tai jotain, mutta ihan jees, itse asiassa todella hyvä. Raikasta, keinotekoista ja makeata. Anteeksi. Tulee mieleen ne, jotka olin tuolla Skotlannissa itse käymässä ja sitä sieltä hetkoin Safewaysta ostettiin. Ja onko niitä Safeway-kauppoja näissä siellä? Teskot on nykyään voimissa. Kaveri joskus Skotlannissa kehu kovasti. Mutta ei siinä sen kummempi. Päätetään video näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.